Nyt hidasta vauhtia. 10 sekuntia. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nyt saadaan. Ja Uutiset ja palataan kävelyyn sen jälkeen. Suomi siirtyy parhaillaan ja jatkuu koleana maan eteläosassa yöllä enemmän. Och andra communities. Man är helt klart idag klistrad framför skärmen. Sigurðsson, forstjóri Vodafone, koma saman á sendistöð Ríkisútvarpsins á Vassendahæð núna klukkan 12.